Miksi olisi lisännyt? No hyvä, että suutuit. Joo, joo. No hyvä. Kuulostaa hyvältä. Joo. Joo. No mitä sä kerroit sille ja mitä se ehdotti? Joo. Tulet meidän. Laitoitpa, mun laitoitpa pyhy täällä villatelle vormulle ja mä vaikka et voi että mut kiehitä, niin viltimäen tippuit. Laitoitpa pyhy villatelle vormulle. Ei. Mä huomattin, että mut latelle varmulle, että kiehittäisi. Ehkä tää on joku taikahiippu keinu. Mulla ei ollut vauhtia, sitten mulle tuli vähän kovemmat vauhdit. Thank you.
Laitetaanko siihen loput kantareet? Ei kantareet, mutta ne haperat voi kyllä laittaa. Ne on jo laittu. Onko? On. Minne sä laitoit ne? Pussiin. On arvokkaita. No mut ei nää, siis tatit ja kantareet ei oikein sovi samaa. Alatko sen rouskupussin? Se on siinä. Se on siinä. Karvarouskut ei ole vielä oikein nousseet. Mä oon nähnyt vasta 2 karvarouskua. Tää on liian täysin.